Ja arvostan kyllä ostoskeskusta, joka satsaa sisältöön ja satsaa teidän viihtyvyyteenne. Pari tangoa tähän alkuun. Ensimmäinen rakkauslaulu on Kuinka sollakaan Unto Monosen Tähdet meren yllä. Olkaa hyvä. Thank you.
saapuneista kokeilusi rakastrappia. Kyydissä kohti hitaita valsseja.
että jos on jostain syystä tyytymätön esityksen sisältöön, niin pääsylippu hyvitetään ihan täysmääräisenä. Joka selvä. Ei muuta kuin reklamaatiota pöytään vaan. Rakkauteen jää sun luo. Se oli seuraava. Iskelmä, country-iskelmä, That's How I Got to Memphis. Näin Ideaparkkiin päädyt. Suora suomennos, se määrän pääsi löydät. Olkaa hyvä. Some matter.
Sitten kuulette pälkäneläisen huippumuusikko Aukusti Koiviston sävellyksen runooni Ennen kuin taas sammuu kuu. Olkaa hyvä. Mitään humppaa. Se ei tule kyllä koskaan omaan ohjelmistoon, mutta tein semmoisen tilaustyön. Mutta tämä on viimeisen kerran niminen humppakappale Varjokuvan varhaisilta levytysvuosilta. Olkaa hyvä!
meitä pyöinen. Häipynyt soitto tammottuinen, mä hirjaankin rantaa asteen. Ei näe enää tyttöjä, ei kylän juoppoja, ei kukaan lavan takana tarjoa mulla. Pois ovat menneet tuo ajan palaen, osan musta lavan purkuveen. Thank you.
Kiitos.
mitäs vaan, nyt on paljon sinne teille vähän rautalankamusaa. Laadukuvan leipälaji yksi niistä. Seuraavaksi pari Foxtrottia ensimmäisenä iltana. Olkaa hyvä.
tehokkaasti hyödyksi, saatte kuulla pari minuutin mittaista polkkaa. Ensimmäinen on klassikko kipälle Säkkijärven polkka. Hyvä matka. Päivän valo sai, Herminä
tyhjen, ystäväni mistä kai löydän minä en. En uskon pois, jo kaikki hävinää, sydämeni lämmö pois talvi hyvittää. Jos on sydän lämmin, rinnassa sun, niin ehkä kertoo se toiveistani on. Jos vielä muistaa, voi liityn entiseen, niin saavun jälleen. Teemme myös muita keikkoja kuin ostoskeskusesiintymisiä, niin että tervetuloa vaan. Voisi ajatella, että tällainen ostoskeskuskeikka jäisi jotenkin pliisuksi tunnelmaltaan, mutta kiitos teille. Kuinka moni toi tunnelmaa tänään tullessaan? Aika moni. Kiitos siitä. Teitte meidän tehtävän varsin helpoksi. Ihana tunnelma. Ja hauska nähdä kaikenikäisiä ihmisiä. Täällä on ollut mun arvion mukaan siis ehkä 3-kuukautisesta 130-vuotiaaseen siltä väliltä väkeä. Se on virkistävää. Tanssipaikkojen yleisö on niin homogeenista, semmoista samanikäistä, että tällainen yli 100-vuotinen yleisön ikäperspektiivi antaa kivasti syvyyttä tällaiselle tekemiselle. Me tarjoilemme teille yhden ylimääräisen. Se on tänään laulu, jonka taltioimme sellaisena hetkenä, kun oltiin studiossa aivan muissa puuhissa. Sitten kuultiin radiosta, että Veksi Salmi on kuollut. Veksin yksi hienoimmista teksteistä, maailma on kaunis. Se pätee myös tänään. Kiitos teille. Nähdään. Maailma on kaunis ja hyvä elää siinä, jolla on aikaa ja tilaa unelmille ja mielenvaraa. Metsän huminoita, kun aamuinen aurinko kultaa kallioita ja elää elämässä ja elää
Vapaus ja mielen vapaus.